No niin. Einsteinin suhteellisuusteoria. Minä tiedän senkin. Niin mikä? Einstein, se aikanaan, joka keksi saatanan, mikä se oli? Oliko se ruottalainen vai mikä? Einstein. Joku amerikaanos oli. Niin, sama se sille. Se Joo. saattoi olla saksalainen, niin silloin, mikä on se suhteellisuusteoria, tiedättekö te sitä? Siitä on pitkä juttu. Ei ole pitkä. Vai en muista. Jos sinä paat nenän minun perseeseen. Luultavasti ei. Ja, mutta jos panisit, Niin. niin meillä on molemmilla nenä perseessä. Mutta mulla on suhteessa paljon mukavampi olo. Se on suhteellisuusteoria. Joo. Ehkä ei kaikki ymmärrä, mutta Jari tietää, me on joskus sille sanottu. Ootko? Aika hauskoja, mutta ne on Pirttikoskelta keksittyjä. Ja Ja happai niin, että jourata viupit siuhi hui hui hui. Se oli Peestosampon juttu se. Kohta vissi aletaan grillailla vaikka makkaraa. Meillä alkaa olla kohta tulleet. Mikä se oli? Nuoska. Ei polteta enää. Ei polteta niinku Kallio-Olli poltti joskus. Ei tuukin polttanut. Joo, niin on. Kallio-Olli oli mahtava tyyppi. Minua pelotti oikeastaan se Kallio-Olli, kun se tuli aina tosiaan, kun meillä baari oli se vielä helvetin. Ja se oli hyvä polttaa vessoja. Justi tommonen heinäkuun helteet ja sitten kato se Jalaskylän vessa, se mikä oli siinä lähellä sitä Ovaskaa, se kato se taivaanvuoto. Siinä se vessa, niin vittu se palo hyvin. Puuvessa se pitkä helvetti. Kuivaa tavaraa. Ei. Ruuti kuiva. Joo. No niin, pieni paussi. Vähän poikki.